Heippo Derskius, sinun heiluvillesi. Tänään opettelemme Neil Youngin Harvest Moon soittotekniikoita akustisella kitaralla. Toivottavasti viihdyt. Aloitetaan. Ensimmäinen askel on seuraavanlainen. Viritämme kitaran paksumman E-kielen D-hen koko sävelaskelta alaspäin. Tällä tavalla. Ensimmäinen ote, jota lähdetään harjoittelemaan, on tästä 10. nauhalta sormet nätisti järjestykseen, eli portaat, kuten Kauko Röyhkä hauskasti sen kuvaa. Tästä näet sen tarkemmin. Kolmossormi on tuplapallukoissa, eli 12 nauhalla. Ja D-kielellä seuraava kakkossormi on G-kielellä 11 nauhalla ja ykkössormi 10 nauhalla B-kielellä, ei H-kielellä. Emme ole saksalaisia. Puhumme B-kielestä. Eli tällä tavalla. Oikealla kädellä strummaamme. Hidastettuna. Tällä tavalla. Seuraava ote on täsmälleen sama, mutta lisäämme pienen pikkurillisen tuonne kolmossormen alle B-kielelle. Pidämme edelleenkin ne portaat pystyssä, jotta pääsemme taivaisiin. Seuraava ote on edelleen portaat, mutta hieman eri paikassa. Tässä ne ovat 9. välillä, 9. nauhalla, niin sanotusti. Ykköskielellä etusormi, ykkössormi siis 9. välissä, B-kielellä kakkossormi ja kolmossormi tällä tavalla näin, tuossa välissä, tällä tavalla. Ja jatkamme harjoituksia edelleen. Ja tämä oli se kolmas. Ja siirrämme portaat siis tällä tavalla, että pääsemme kappaleen alkuun. Tällä tavalla. Ja ensimmäinen sointu, nyt kun meillä on D siellä vireessä viritettynä alinkieli, niin otamme tällaisen otteen. Kaikki lapsukaiset tuohon samaan riviin, paksuimmalle ja seuraavalle ja sitä seuraavalle kielelle kakkosväliin. Saamme tässä vireessä E-mollisoinnin. Eikö ole kaunis sointu? Niin minustakin. Anteeksi. D-duuri, vanha kunnon D-duuri. Sitten sormi pystyyn, niin sanotusti kakkosnauhalle 3 ohuinta kieltä. D mai 7. D-duuri, D mai 7. Ja taas. Ensi kerralla soitamme popedaa.